Eli täällä ura alkoi FC Kuusysissä, Kuusysin nappulakoulussa. Olen 6-vuotiaana. Aloitin Launeen kentällä ja Kyykessä pelasin sitten juniorivuodat. Tosi kivoin muistoja. Meillä oli pirun kova jengi siinä 83. Melkein voitosta voittoa mentiin. Pari kertaa Helsinki-kappi voitettiin muun muassa. Ja ei, silloin pelasin pääasiassa hyökkäjänä. Just tuossa äiti tiesi, että 145 maalia tuli ainakin yhdellä kaudella. Maalinteko oli verissä ainakin silloin pienempänä. Siitä. Sitten on tietysti tämä FC Lahe 2001 paita, kun tein debyytin silloin 17-vuotiaana tuolla stadionilla. Ja silloin pelasin, just oli numero 15, oli selässä. Ja sillä kaudella tuli myös avausmaali Tampereen United vastaan. Taisin pelata neljä matsia. Sitten on 2006 tammikuussa siirryin Norjaan Sandefjordiin. Tämmönen oli hetkinen, joo, 3 vuotta olin, pelasin siellä ja kivoja muistoin myös siitä, että ekaa kertaa oli ulkomailla ja siellä myös sitten alkoi tulee toi laitapakin tontti tutukset siellä ekoja pelejä. Pelasin siellä ja vähän enemmänkin itse asiassa siinä viimeisellä kaudella 2008. Siitä. Ja sitten siirryin, 2009 siirryin Hollantiin, Kohd Eaglesiin. Et siinä oli Litmasen Jarilla oli suhteita sinne niiden manageri Mark Overmarsi ja pääsin sitä kautta sitten sinne testiin ja sitten sain sopparin siellä ja olin 1,5 vuotta siellä. Tosi hyvää futista pelattiin ja itsellä oli vähän pelipaikka siinä vaihtunut. Pelasin pääasiassa kymppipaidalla keskikentän tai piilokärkenä siinä. Mutta pikkuhiljaa siinä alkoi putoa sitä alaspäin, kun ei maaleja tullut. Että syöttöä kyllä, syöttöpisteet tuli, mutta maaleja tarpeeksi, niin sitten pudotettiin vähän alemmas siinä. Kivoja muistoja myös sieltä. Ja sitten 2010 elokuussa siirryin Häckeniin, Göteborgiin, Ruotsiin ja siellä tulikin sitten vietetty vähän pitempi, oliko se 9,5 vuotta siellä. Tosi hyvin viihytti ja siinä sitten tuli perhettä siellä ja jäätiin sitten sinne pidemmäksi aikaa. Siellä myös sitten voitiin ekan niin kuin titteli, että 2 cupin voittoa tuli Häckenin paidassa ja sitten lisäksi hopeamitali 2012. Tässä on sitten ensimmäisestä maaottelusta 2005 Viroa vastaan marraskuussa. Hyvän loppukauden ja sitten oli tietysti 2-1 rivealaisuudessa oli vakiokama ja sitten pääsin harjoituspeliin Viroa vastaan. Itse asiassa siinä tuli sitten eka ja viimeinen maaottelu maalikin, että pääsin kulmasta sieltä taka-alueelta iskee maaliin ja lopulta päättyi 2-2, mutta silleen hieno muisto oli että pääsi maajoukkuepaitaan myös. Ja muistan myös sen, että piti penkillä aloittaa, mutta Miikka Multaharju tuli siinä vatsavaivoja pelipäivänä ja sitten nousi avaukseen ja otin sitten tai pelasin hyvin sitten loppujen lopuksi kuitenkin. Sitten tässä on 2011. Tämä oli Miksun alaisuudessa
muistaakseni niin kuin eka peli Olympiastadionin Moldova vastaan. Ja siinä peli myös meni hyvin ja oikeastaan sen jälkeen niin kuin vakiinnutti paikan siellä maajoukkuessa. Sitten olin monta vuotta siellä maajoukkueen mukana. Ihan vakiokama. Sitten tässä yksi hieno ottelu tietysti Espanja vieraissa, niin sanottu Gijonin ihme. 2013 Espanja oli hallitseva Euroopan ja maailmanmestari, eikä ollut hävinnyt tai menettänyt pisteitä kotikentällä pitkään aikaa. Sitten hieno taistelun päätyttyä, niin saatiin 1-1 tasapeli. Varsinkin se 1-1 tasoitus oli hieno usean niin kuin syötön jälkeen. Hieno muisto tässä Petron paita. Ja sitten tässä on tietysti paitoja jonkun verran vaihdettu. Tässä on esimerkiksi Italian paita. Tässä oli mun paitaesittelyt. Paljon hienoja muistoja on vuosien varrella. Ja nyt pelataan tällä paidalla ja toivottavasti vielä tulee uusia hienoja muistoja vielä tulevaisuudessa.